näissä kuunnelmissa se lähtöajatus on ollut siinä, että kun mä oon tutkinut ilmastonmuutoksen vaikutuksia kansainväliseen politiikkaan, etenkin tuolla Pohjoisnavan alueella, arktisella alueella, niin siinä samalla on huomannut, että ihmisten on vaikea suhtautua ilmastonmuutokseen. Että toisaalta niin kun on tämmöinen strutsi-ilmiö, eli työnnetään pää piiloon, koska se tieto on niin synkkää, niin vakavaa. Ja toisaalta sit voidaan ottaa se tieto vastaan, mutta sitten todeta, että okei, minä en omassa elämässäni voisi siihen vaikuttaa siihen asiaan, jolloin se taas työnnetään pois. Eli on koittanut hakea niin kuin tapoja sekä itselle, että pystyisi jollain tavalla ajattelemaan, käsittelemään ilmastonmuutosta ja meidän tulevaisuutta. Ja sitten tavallaan se johtopäätös oli se, että tilanne on niin vakava, että meillä ei ole varaa toivottomuuteen. Mun mielestä me eletään sellaista hetkeä ihmiskunnan historiassa, me ollaan satuttu syntyä siihen kohtaan murrosaikaa, jolloin ihmiskunta tajuaa, että me aiheutetaan ilmastolle ongelmia ja se aiheuttaa meille ongelmia. Että nyt tarvitsisi tehdä jotain. Ja tämä on se hetki, jolloin niin kuin lääkäri sanoo, että tämä voi nyt vähän kirkasta. Et siihen kohtaan ikään kuin tuoda valoa ja toivoa, koska mun mielestä ilmastonmuutos se ei ole enää niin kuin teknologinen ongelma. Et meillä on olemassa keinot puhtaampiin energiamuotoihin. Et se on niin kuin sit poliittinen ongelma ja yksilötason valintojen ongelma. Ja ehkä siinä on riskinsä, jos sitten syyllistetään yksittäistä ihmistä, koska silloin se reaktio on helposti se, että suljetaan se tieto pois, koska se on liian tuskallista. Tai sitten todetaan, että okei, ei me suomalaiset tai edes koko Suomi voi vaikuttaa. Meillä on niin pienet päästöt kokonaiseen verrattuna, että ilmaston kokonaisuuteen verrattuna, että ilmastonmuutos on kiinalaisten vika, että siellähän niitä hiilivoimaloita käytetään. Mutta sitten jos me katsotaan jokaisen meidän kengänpohjin tai paidankaulukseen, niin siellä lukee, että Made in China. Eli tavallaan ne hiilivoimalat ja ne päästöt, mitä Kiinassa tapahtuu, niin me ollaan mukana siinä. Siellä tehdään vientitavaraa, jota sitten me täällä ostetaan, koska se on edullista. Mutta mä luulen, että niitä erilaisia tapoja, joilla se meidän arkipäivään tulee tämä ilmastoajattelu, niin niitä tulee koko ajan eri kanteilta. Joko sitten kuunnelmien kautta tai sitten ihan niin kuin markkinatalouden koneiston avulla. Et periaatteessa se, joka tekee tehokkaimmin tuotteita, käyttää vähiten luonnonvaroja, niin se myös tuottaa vähiten päästöjä. Eli tällaiset argumentit vois löytää tiensä sinne markkinointiin ja sitten ylipäätänsä tavaroiden valmistamiseen. No se saattaa meistä, jotka niin kuin tässä murrosvaiheessa edetään, niin tuntua siltä, että se on semmoista sahaamista edestakaisin. Mutta niin se, että kansainvälisellä tasolla pidetään valtiopäämiesten, kansalaisjärjestöjen, YK:n kesken kokouksia ilmastonmuutoksesta ja niin kuin tavoista vastata siihen, niin se on uutta kansainvälisessä politiikassa ja se on uusia askel niin kuin eteenpäin ilman muuta. Sen takia se keskustelu saattaa tuntua meistä turhauttavalta ja että ilmastokokouksien tulokset ei tuota mitään. Mutta niin kuin pidemmässä juoksussa, jos katsotaan, niin nämä on uusia asioita, jotka on löytäneet tiensä kansainväliseen politiikkaan. Ja tuo arktinen alue on hyvä esimerkki siitä, että siellä on onnistuttu sopimaan asioista ja vähitellen sinne tulee myös nämä moraaliset kysymykset mukaan agendalle. Eli arktisesta paradoksista, tästä, että me saadaan uutta öljyä polttamalla öljyä, niin siitä nyt puhutaan kansainvälisen politiikan agendalla. Reykjavikissa oli tässä kuukausi takaperin iso Islannin presidentin koolle kutsuma konferenssi. Ja tämä arktinen paradoksi toistui siellä niin kuin uudestaan ja uudestaan valtioiden, jopa niin kuin öljyfirmojen ja kaivosyritysten taholta. Eli kaikki toimijat joutuu jollain tavalla elämään tässä meidän todellisuudessa ja huomioimaan ilmastonmuutoksen. Eli se löytää tiensä niin kuin yllättävänkin paikkoihin ja se on hyvä kehitys. Kyllä musta tuntuu, että se keskustelu ja kiistely ja niin kuin
ilmastonmuutoksen kiistäminen, se debatti alkaa olla jo ohi. Ja kyllä se mediastakin aistii, että näin on. Että enää ei haeta niitä kielteisiä ja skeptikkoja joka artikkelin mukaan. Että se ilmastonmuutoksesta keskustelu on löytänyt ihan oman niin kuin oikein fooruminsa, että sitä puidaan mielipidepalstoilla. Että okei, ihmisillä voi olla eri mielipiteitä ilmastonmuutoksesta, ihmisillä on oikeus eri mielipiteisiin, mutta ihmisillä ei ole oikeus omiin faktoihinsa. Ja mun mielestä sillä tavalla tämä keskustelu on mennyt hyvällä tapaa jo eteenpäin. Eli jäätiköiden sulaminen, öljyn poraus arktisella alueella. Eli kun on ilmastonmuutos, se johtuu fossiilisista polttoaineista, jotka lämmittää ilmastoa, jonka vuoksi jää sulaa. Niin nyt kun se jää sulaa, niin me päästään niiden alla oleviin uusiin öljy- ja kaasuvaroihin käsiksi. Ja kun me otetaan ne käyttöön, niin se lämmittää ilmastoa entisestään. Ja siinä on tavallaan sellainen moraalinen kysymys, että onko tämä oikein, saadaanko me tehdä näin. Ja sitä oli tavallaan herkullista sitten lähteä käsittelemään kuunnelman muodossa. Että, koska se yksi ratkaisu, jota tässä tämä herra ylituomari kysyy maapallon edustajilta on, että mitä te olette tehnyt tälle ilmastonmuutokselle. Niin ensinnäkin yksi ratkaisu on, joka ne toteaa, että päästökauppa. Että me ruvettiin tekemään kauppaa näillä päästöillä. Ja sitten tietysti kysymys on, että onko se auttanut. No ei se nyt vielä ole auttanut, mutta parannellaan systeemiä. Mutta se toinen oli sitten nämä uudet poraustekniikat, johon sitten tavallaan liittyy tämmöistä teknologista kehitystä ja sitä mahdollisuutta, että teknologian avulla voidaan tuottaa puhtaampaa energiaa tai jopa ratkaista ilmastonmuutos. Mutta tässäkin se teknologia on hyödynnetty siihen, että kun jää heikkenee, niin me päästään uuteen öljyyn käsiksi, joka on tavallaan jo itsessään moraalinen, mutta myös aika koominen tilanne. Et siitä oli hyvä lähteä kirjoittamaan. Sitten se kakkososa on ikään kuin siitä eteenpäin. On tultu takaisin maapallolle ja sitten maapallon valtiot keskenään koittaa pitää kokousta siitä, että mitä asialle tehdään. Nyt pitäisi ratkaista tämä ilmastonmuutos. Ja siellä on sitten eri valtioita, pieniä saarivaltioita, joiden merenpinta on noussut. Siellä on Suomi innokkaana mukana. Yllättäen Yhdysvaltoja ja Kanada ei näy siellä, niitä kyllä huhuilla, että onko kukaan nähnyt niitä. Mutta jotenkin sieltä omasta tutkimustyöstä on tullut sellaiset lähtökohdat, jotka sitten nämä tavallaan tekstit on kirjoittanut itse itsensä. Ja kolmososa on käsikirjoitusvaiheessa ja eiköhän se aikanaan löydä sitten tien sen ääniksi asti.